Morjesta. Tultiin tänne mökille, niin täällä on ton verran satanut lunta. Piti laittaa lumiketjut, kun ei tämä muuten tajan mennä tuonne. Katsotaas kuinka äijän käy. Tässä kävi ottamassa vauhtia. Ykkösellä vaan koittaa ensin mennä, jos se hyvin niin haluaisi nousta tämän mäen tästä. Sinnehän se vaan nousi. Ei olisi muuten varmasti noussut, jos ei ollut näitä ketjuja jalassa. Siinä on Juppe puputti hyppinyt. Ei kun mikään liian tuo mahtavaa. Täytyy käydä katsomassa nuo lumijäljet nyt. Tännehän se toi mökin pihalle. Kyllä ne vaan hyvät vehkeet on. Köyhän miehen nelivet. Kiitos.